Tervetuloa 7 päivän onnellisuushaasteen 5. päivään. Minä olen Noora Raitosola, olen Health Coach New Yorkista ja yksi AHA Helsingin coacheista. Tänään meillä on aiheena ruokailu. Ja terveellisiin ruokailutottumuksiin kuuluu enemmänkin kuin pelkkä se terveellinen ruoka. Eli kuka olet kun syöt ja kuinka syöt ovat yhtä tärkeitä, ellei tärkeämpiä osa-alueita terveellisten ruokailutottumusten suhteen. Niinpä tänään haluan haastaa sinut palkitsemaan itsesi pidemmällä ruokailuajalla ja nauttimaan siitä ruokailusta. Joten anna itsellesi tämän päivän aikana ainakin yhteen ateriaan se 20 minuuttia siitä ruoasta nauttimiseen. Tämän lisäksi voit kattaa itsellesi pöydän, jos olet kotona. Nauti siitä, miltä se ruoka näyttää ja miltä se tuoksuu. Ja myöskin nauti seurasta. Oli se oma seura, kavereiden seura, perheen seura, mutta nautitaan siitä ruokailuhetkestä. Ja ota kuva ja jaa se meidän kanssa sosiaalisessa mediassa, joko Facebookissa tai Instagramissa. Hashtageillä 7 päivän rakkaustarina ja minä olen upea. Moi!